Hyvää aamupäivää, hyvät katselijat, ja tervetuloa STM:n järjestämään työkyvyn tuki osaksi tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskusta seminaariin. Minun nimeni on Aki Tetri ja työskentelen työkykyohjelmassa THL:ssä kehittämispäällikkönä ja tänään toimin tilaisuuden juontajana. Meillä on edessä erittäin mielenkiintoinen reilu parituntinen. Tilaisuuden ohjelman näette ruudun oikeasta laidasta. Osallistujia on ympäri Suomea, muun muassa Saarenkylältä, Himankasta ja Alapitkältä. Kommenttejanne ja kysymyksiänne varten täällä alhaalla, ruudun alareunassa siis, on käytössä shoutbox eli viestiseinä. Laittakaa sinne rohkeasti kysymyksiä ja kommentteja. Ja me nostamme niitä sitten keskusteluun aina siinä vaiheessa, kun niille on aikaa. Ylihuomenna on tosiaan oma tilaisuus niille hankkeille, jotka saavat STM:n rahoittamaa avustusta, valtion avustusta omille hankkeille. Eli mikäli työskentelette näissä hankkeissa ja esiin nousee jotain kysymyksiä, niin säästäkää ne ylihuomiselle. Twitterissä voitte kommentoida ja osallistua keskusteluun hashtagillä työkykyohjelma. Mutta pidemmittä puheitta on ensimmäisen puheenvuoron aika. Minulla on ilo ja kunnia antaa tämä ensimmäinen puheenvuoro työministeri Tuula Haataiselle. Ministeri Haatainen, olkaa hyvät. Hyvät webinaarin osallistujat. On todella hienoa, että saan esittää teille puheenvuoron ja kiittää teitä tärkeästä työstä, jota teette. Osatyökykyisten ja vammaisten työllisyys on Suomessa jäänyt hieman jälkeen pohjoismaisista naapureistamme, vaikka onkin EU:n keskitasoa korkeampi. Tähän on monta tunnistettua syytä. Ensimmäisenä nostan esiin tarpeiden tunnistamisen. Työttömien joukossa terveydenhuollon ja työkyvyn tuen palvelutarpeet ovat yleisiä, mutta toisaalta vähintään yhtä usein nämä palvelutarpeet jäävät myös tunnistamatta. Tähän olemme reagoineet ja ensi vuonna aloittaa 1200 lisävirkailijaa työllisyyspalveluissa. Heti työttömyyden alkuun tulee 3 kuukauden tiivis palvelujakso. Näin voimme tunnistaa työkykyyn liittyvät tekijät heti työttömyyden alkaessa. Toiseksi tiedostamme, että työkyvyn tuen palvelujen ekosysteemi on rakentumaton ja hallinnonalojen välinen yhteistyö käytännössä usein vähäistä. Tätä asiaa korjaamme tällä työllä, josta tänään tätä webinaaria pidämme. Kolmanneksi työkyvyn tuen palveluiden työelämälähtöisyydessä on myös usein puutteita. Siitäkin huolimatta, että on vakuuttavaa näyttöä palvelujen olevan vaikuttavampia, kun ne liitetään työn tekemiseen. Ja vielä sitten neljäntenä, työvoiman kysyntä ei yhdenvertaisesti kohdistu osatyökykyisiin. Tämä johtuu osittain työnantajien negatiivisista asenteista, mutta etenkin työnantajan rajapintaan kohdistuvien palveluiden rakentumattomuus on keskeisin selitys tälle ilmiölle. Tämän vuoksi TE-toimistoissa kehitetään työkykykoordinaattorien työnkuvaa myös enemmän työnantajia tukeviin tehtäviin. Osatyökykyisten työllistymisen edistäminen on näin ollen työvoimapoliittinen, se on myös sosiaali- ja terveyspoliittinen kysymys. Ja tähän kokonaisuuteen hallituksen työkykyohjelma vastaa tavoitellessaan entistä tasa-arvoisempia työmarkkinoita. Osatyökykyisten työllisyyden edistäminen ei ole tärkeää vain julkisen talouden kestävyyden kannalta, sillä työ on yksi keskeisimmistä asioista, joka määrittää meidän kokemustamme osallisuudesta ja myös hyvinvoinnista. Siksi osatyökykyisten työllistäminen on nähtävä myös ihmisoikeusasiana ja sitä kautta
Se on yhdenvertaisuuden edistämisen kysymys. Yhdenvertaisuus ja tasa-arvo ovat laajasti suomalaisten jakamia arvoja. Tälle arvopohjalle pohjoismainen hyvinvointimallimme on vuosien saatossa yhdessä rakennettu. On siis luonnollista, että sama kivijalka toimii myös työkykyohjelmaa kantavana arvona. Työkykyohjelma on TEMin ja STM:n yhteinen ponnistelu kohti yhdenvertaisempia ja osallistavampia työmarkkinoita. Tämä työkykyohjelma sisältää useita toimia, joilla edistetään työvoiman tarjontaa. Me edistämme työttömien työ- ja toimintakykyä ja siirrämme sen työllistymiskyvyksi. Samalla kehitämme työvoimapalveluja, jotta parantunut työllistymiskyky konkretisoituisi sitten työllistymiseksi. Olemme muun muassa palkanneet lisää työkykykoordinaattoreita TE-toimistoihin ja vahvistaneet myös työnantajapalveluja. Palkkatuki on myös päätetty nostaa osatyökykyisten osalta 70%. Ainutlaatuiseksi tämän hallituksen työkykyohjelman tekee kuitenkin se, että se sisältää myös toimia, joilla voidaan edistää työvoiman kysynnän kohdistumista osatyökykyisiin ihmisiin. Nimittäin yhä useammassa yrityksessä yhteiskuntavastuu nähdään myös sosiaalisten kysymysten kautta. Myös yhä useammin kuluttajia kiinnostaa, millaisella työvoimalla tai millaisilla työehdoilla tuote tai palvelu on tuotettu. Pyrimme työkykyohjelmassa edistämään tällaista yhteiskunnallista yrittäjyyttä. Tarvitaan myös konkreettisia työpaikkoja lisääviä toimia. Kun julkisiin hankintoihin lisätään työllistämisehto, saavat monet sellaiset ihmiset töitä, jotka muuten jäisivät avointen työmarkkinoiden ulkopuolelle. Aiomme myös luoda maahamme uuden välityömarkkinatoimijan, joka tarjoaa sellaisille ihmisille työsuhteista työtä, jolle avoimet työmarkkinat joko tilapäisesti tai pysyväisluontoisesti ovat liian kaukana. On olennaista, että välityömarkkinatoimijaan työllistynyt ihminen saa myös riittävät palvelut. Palveluilla tuetaan sekä työssä pysymistä että edelleen mahdollistetaan työkyvyn ja sitä kautta työllistymiskyvyn kehittyminen. TULin pääjohtaja Hannu Mäkinen on juuri saanut valmiiksi tällaiseen välityömarkkinatoimijan perustamiseen liittyvän selvitystyön. Hallituksen tavoitteena on, että toiminta käynnistyy viimeistään vuoden 2022 aikana. Nyt siis tapahtuu todella paljon tällä saralla. Hyvät kuulijat, näillä sanoilla toivotan uudet hanketoimijamme tervetulleeksi mukaan työkykyohjelmaan. Kiitos paljon, ministeri Haatainen. Kuulostaa siltä, että tällä hetkellä on käynnissä erittäin paljon uudistuksia ja paljon työtä, jolla pyritään yhteiseen maaliin ja parempaan työllisyyteen. Näihin teemoihin palaamme itse asiassa vielä myöhemmin tämän tilaisuuden aikana. Seuraava puheenvuoro puolestaan on puheenvuoro, jota olen ehkä itse odottanut eniten. Seuraavana ohjelmassa meillä nimittäin on kokemusasiantuntijan puheenvuoro, ja sen pitää Joni Koski. Niin, arvoisat kuuntelijat, tervetuloa seuraamaan työkyvyn haasteet, palvelujärjestelmä ja yhteiskuntaosallisuusnäkökulmaa kokemusasiantuntijan näkökulmasta. Työkyvyn kehittäminen edistää mielenterveyskuntoutujan yhteiskuntaosallisuutta. Eli lähtötilanteen voimavarat on huomioitava, kun mielenterveyskuntoutuja alkaa pohtia omaan työkykyyn liittyviä asioita. Oman kokemukseni mukaan askeleita kohti työelämään olisi tuettava asteittaisella tukiverkostotyöskentelyllä ja kokemusasiantuntijan tuella.
jotta työelämään paluuta suunnitteleva kuntoutuja saisi alusta alkaen realistisen kuvan omista mahdollisuuksistaan pohjautuen omiin näkemyksiin siitä, millaiset ovat omat kiinnostuksen kohteet. Omia kiinnostuksen kohteita tukiverkosto voisi auttaa selvittämään motivaatiotekijöiden kartoittamisella sekä tukemalla inhimillisiä yksilön voimavaroja auttamalla mielenterveyskuntoutujia selvittämään oman työelämän motivaation ja ammatillisen itsetunnon kehittämisen perustekijöitä. Ja tukiverkostossa tarvittavat resurssit työkyvyn ohjauksessa. Eli psykologi ja ammatinvalintapsykologi olisi hyvä olla näitä palveluja enemmän tarjolla ja koulutettu kokemusasiantuntija, jolla on omakohtaista kokemusta työkyvyn haasteista ja edistymisestä. Muun muassa asiakkaan itseluottamuksen tukeminen on merkittävä tässä yhteydessä. Ja työvalmentaja, jonka palveluihin kuuluisi työskentelytapojen ja työelämäkulttuurin asioista keskustelu ja tiedottaminen kuntoutujille. Matalan kynnyksen työllistymistavoitetta ajatellen työvalmentaja olisi hyvä saada mukaan kuntoutujan työelämän aloittamisen ja tai työhönpaluun alkumetreille siihen ympäristöön tueksi ja turvaksi, jossa kuntoutujat aloittavat työskentelyn. Työvalmentajan tuen voisi mielestäni nähdä erilaisena työelämäkulttuurin muutosaskeleena, joka inhimillistäisi mielenterveyskuntoutujien kynnystä aloittaa tai palata työelämään. Tarkemmin työvalmentajan roolista työpaikan tukihenkilönä. Työelämään siirtymässä olevan mielenterveyskuntoutujan ensimmäinen kontakti työvalmentajaan työkyvyn tuen palveluverkostossa. Ja työvalmentaja mukana tukiverkostossa jo siitä alkaen, kun kuntoutujalle tulee ajatus työelämään siirtymisestä. Tavoitteena on madalta siis semmoista siirtymävaihetta niin kuin palveluverkostossa. Työvalmentajan olisi hyvä olla yhteistyössä asiakkaan halutessa ja yksilöllisten tarpeiden mukaan mielenterveyskuntoutujan hoitavan tai kuntouttavan organisaation kuntoutujan hoitoprosessista vastaaviin työntekijöihin. Tavoitteena olisi madaltaa kynnystä työllistymisprosessin siirtymävaiheessa. Työvalmentaja olisi mukana tukena työhön perehdyttämisvaiheessa, myös työpaikalla ja mahdollisissa ongelmatilanteissa tarpeen vaatiessa. Tavoitteena on madaltaa kuntoutujan sosiaaliseen osallistumiseen työelämässä, työelämätaitojen aktiivisen kehittämiseen ja työssä jaksamiseen liittyvissä näissä teemoissa. Ja kokemusasiantuntija on räätälöity tuki kuntoutujalle. Työelämään liittyvässä tukiverkostossa. Lähtökohtaisesti työelämän haasteita mielenterveyskuntoutujien kohdalla tunteva kokemusasiantuntija olisi käytettävissä asiakkaan tai kuntoutujan työelämään siirtymisajatuksen syntymisestä alkaen aina työelämäkulttuurin perehdyttämiseen ja työnteon motivaatio- ja jaksamiskysymysten pohtimisessa. Kokemusasiantuntija voi kertoa omaa kokemustarinaansa ja tarvittaessa räätälöidä kokemustiedostaan yksilöllisiin tarpeisiin sopivia ratkaisuja. Myös yhdessä tukiverkoston muiden toimijoiden kanssa. Työkyvyn tukeen liittyviä keskusteluja työelämään siirtymisessä oleva tai työt jo aloittanut kuntoutuja voisi käydä kahden kesken kokemusasiantuntijan kanssa tai koko valmennustiimin kokoontuessa yksilöllisten tarpeiden pohjalta. Dialogiset yhteistyökokoukset työkyvyn palvelujen ja palvelujen asiakkaan ja tukiverkostojen välillä. Eli työllistymisen psykologiset koetut esteet on hyvä ottaa siinä yksilöllisesti huomioon. Ammatillisen identiteetin tuki on yksi semmoinen ja mielenterveyskuntoutujan identiteetistä kohti työelämän toimijan identiteettiä
Miten voin työskennellä, kun sairauden oireet saattavat vaikuttaa työkykyyn? Se on se peruskysymys monesti. Työkyvyn tukipalveluissa olisi hyvä käsitellä tätä yksilökeskusteluissa samalla pyrkien vahvistamaan kuntoutujan käsityksiä omista vahvuuksista ja positiivisista puolista. Työelämäorientaatio olisikin tarkoituksenmukaista olla osa kuntoutusta psykiatrian palvelujen piirissä. Sosiaalinen itseluottamus ja sen vahvistaminen ovat tärkeä osa työyhteisössä selviämisessä. Ja sitten yhteistyö mielenterveyspalvelujen ja työkyvyn kehittämistiimin välillä. Eli yksilön sairauden aiheuttamat rajoitukset ja mahdollisuudet työelämään siirtymisvaiheessa, työyhteisössä toimiminen sen työympäristön ja työstä suoriutumisen kannalta, mielenterveyspalvelut yhteistyössä työkykytiimin kanssa kuntoutujan halutessa. Ja kokemuksiani liittyen mielenterveyskuntoutujana työelämään siirtymiseen ja työssä jaksamisen haasteisiin. Eli minulla on kokemusta Mielenterveyden keskusliiton sopeutumisvalmennuskurssista ja kolmannella sektorilla opintoihin valmentavasta, opintoihin kuuluvasta työssäoppimisjaksosta ja kokemusasiantuntijakoulutuksesta ja vertaisohjaajan koulutuksesta. Ja avoimen yliopiston opinnot itsensä kehittämisen välineenä on ollut tärkeää. Ja työskentely omalla kohdalla myöhemmin osa-aikaisesti henkilökohtaisena avustajana ja toiminimen perustaminen kokemusasiantuntijatoiminnalle. Ja mielenterveyskuntoutumisen alkuvaiheessa haasteita itseluottamuksen kanssa. Siinä kohtaa olisin toivonut hoitojärjestelmältä aktiivista työelämäorientaation tukea pienin askelin. Ja uusien työelämäpalvelujen verkostojen vaikutukset mielenterveyskuntoutujien yhteiskuntaosallisuuteen ja hyvinvointiin. Eli tärkeää ja olennaista siinä on tukea. Tärkeää on yksilöiden verkostot ja organisaatioiden verkostojen kehittäminen ja yhteistyö nimenomaan tarkoituksenmukaisesti kaikkien toimijoiden välillä on tärkeää. Ja polku inhimillisempään työelämään. Työpaikkakiusaamisen ennaltaehkäisy ja tarvittaessa siihen puuttuminen. Ja työyhteisön henkinen hyvinvointi ja sosiaalinen erilaisuus pääomana on tärkeää. Inhimillinen näkökulma aloittavan työntekijän tuottavuuden kasvuun. Ja inhimillisen erilaisuuden huomiointi ja uusien toimintamallien ulottaminen työyhteisöihin. Positiivisten ajatusten voima. Oman ponnistelun kokeminen merkittävänä itsen ja muiden kannalta. Eli tämmöinen positiivisen psykologian näkökulma tässä viimeiseksi toisin esiin sitä. Ja tässä vaiheessa kiitän kaikkia esitykseni seuraamisesta. Ja toivotan omalta osaltani menestystä tälle hankkeelle. Olen käytettävissä myös muissa tilaisuuksissa, valtakunnallisissa ja tai alueellisissa suunnittelutyöryhmissä kokemusasiantuntijana. Ja tässä näkyy nämä mun yhteystiedot kiinnostuneille. Kiitos, Joni. Todella tärkeitä teemoja nostit puheenvuorostasi. Ja varmasti myös sellaisia, joita me kaikki näemme, koemme ja tarvitsemme työelämässämme. Ja erityisesti pidin siitä, miten nostit sen inhimillisen työelämän, koska se on myös semmoinen tavoite ja oikeus meille kaikille, johon meidän tulee pyrkiä. Mutta mennään eteenpäin.
Ja seuraavaksi kuulemme jälleen videotervehdyksen, ja sen meille esittää sosiaali- ja terveysministeri Aino-Kaisa Pekonen. Ministeri Pekonen, olkaa hyvät. Hyvät kuulijat, minulla on ilo tuoda videon kautta tervehdys tähän tärkeään työkykyohjelman seminaariin, joka on samalla startti ohjelmaan kuuluville alueellisille hankkeille. Hallituksen tavoitteena on nostaa Suomen työllisyysastetta. Sosiaali- ja terveysministeriössä työllisyysasteeseen pyritään vaikuttamaan kahdella eri tavalla. Siten, että yhä useampi pääsisi mukaan työelämään ja toisaalta siten, että kukaan ei ennenaikaisesti joutuisi jäämään työelämästä pois. Siksi olemme yhdessä työ- ja elinkeinoministeriön kanssa käynnistäneet työkykyohjelman, jonka avulla helpotetaan osatyökykyisten työttömien työllistymistä tai ihmisten mahdollisuutta jatkaa työelämässä työkyvyn alenemasta huolimatta. Ohjelmalla on myös luonteva yhteys useisiin sosiaali- ja terveysministeriön muihin ohjelmiin, kuten tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskusohjelmaan ja sosiaaliturvauudistukseen. Onkin oleellista huolehtia, että eri ohjelmista muodostuu toisiaan tukeva kokonaisuus. Tutkimukset osoittavat, että monialaisista työkyvyn tuen palveluista on puuttunut pitkäjänteinen kehittämistyö. Myöskään kehittämishankkeiden tulokset eivät ole riittävästi integroituneet osaksi palvelujärjestelmää. Tähän me olemme nyt tekemässä muutosta. Yhteinen suunta ja tavoite edellyttävät vuoropuhelua. Sitä tarvitaan sekä hallinnon eri tasojen että eri alojen välillä. Mikä on sosiaali- ja terveyspalveluiden rooli työllistymisessä? OECD:n tuoreen raportin mukaan Suomessa 70% työttömistä on enemmän kuin yksi este työllistymisen tiellä. Lisäksi suuri osa työttömistä ilmoittaa huonon terveyden haittaavan työllistymistä. Siksi tarvitaan asiakaslähtöisiä ja saavutettavissa olevia työkyvyn tuen palveluja ja vaikuttavia kuntoutuspalveluita. Hallitus on sitoutunut siihen, että sen päätöksillä eriarvoisuus vähenee ja tuloerot kaventuvat. Kun tarkastellaan työkyvyn tukeen liittyviä palveluja, työttömät ovat eriarvoisessa asemassa verrattuna työssäkäyvään väestöön. Työssä olevilla on työterveyshuollon palvelut käytettävissä, mutta työttömillä ei ole vastaavia palveluja. Työkykyohjelmassa valmistellaan työttömille työkyvyn tuen palveluja, jotta kaikilla työikäisillä olisi yhdenvertaiset palvelut työmarkkina-asemasta riippumatta. Hyvät kuulijat, työkykyohjelma on myöntänyt valtionavustuksen 22 alueelliselle hankkeelle. Avustusten kokonaissumma on 17 miljoonaa euroa. Hankkeiden toteuttajina on kaupunkeja ja kuntayhtymiä yhteistyökumppaneineen. Hankkeilla on tärkeä tehtävä, koska niissä luodaan alueellisia, monialaisia työkyvyn tuen palveluja sekä yhteistyöverkostoja. Asiakkaan näkökulmasta palvelut käynnistyvät usein liian myöhään. Ammatillista kuntoutusta kehitetään niin, että mahdollisimman varhaisessa vaiheessa löydetään kuntoutuksen suurimmat hyötyjät. Tässä huomioidaan erityisesti ikääntyvien yli 55-vuotiaiden kuntoutustarpeet sekä kuntoutustuella olevien syrjäytymisvaarassa olevien nuorten kuntoutusprosessien käynnistäminen. Hankkeissa tehdään investointeja, sillä työkyvyn tuki on investointi. Työssä käyvien määrä on se perusta, jolle lasten, nuorten ja iäkkäiden palvelut ja hyvinvointi rakennetaan. Yksilön kannalta työ antaa taloudellista turvaa ja kokemuksen yhteiskunnallisesta osallisuudesta. Työ on yksi merkittävimmistä hyvinvoinnin lähteistä. Palveluiden kehittämisen ohella on kehitettävä myös etuusjärjestelmää siten, että se mahdollistaa työllistymisen myös osittaisista työkyvyn rajoituksista huolimatta ja tukee varhaista työhön paluuta. Hallitus onkin asettanut parlamentaarisen komitean valmistelemaan sosiaaliturvauudistusta.
Uudistuksen tavoitteena on ihmisen näkökulmasta nykyistä selkeämpi ja toimivampi järjestelmä, joka mahdollistaa työnteon ja sosiaaliturvan yhteensovittamisen muuttuvissa elämäntilanteissa. Työkykyohjelman yhtenä tavoitteena on tuottaa tietoa osatyökykyisten työttömien palveluiden ja etuuksien yhteensovittamisesta sosiaaliturvaetuuksien tueksi. Te olette mukana monella tavalla merkittävässä uudistuksessa, jossa panoksenne on ensiarvoisen tärkeä. Kiitos paljon, ministeri Pekonen. Ja totisesti me olemme uudistamassa palvelujärjestelmää. Ja tähän ja muihin teemoihin me ehdimme nyt hieman vielä syventyä ennen taukoa. Nimittäin seuraavaksi kanssani tulevat keskustelemaan työ- ja elinkeinoministeriön erityisasiantuntija Patrik Tötterman ja STM:stä työkykyohjelman hankepäällikkö Ritva Partinen. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos, Aki. Kiitos, Aki. Patrikilla on komea tausta. Eikö siitä erityismaininta? Ensimmäinen kysymys, Ritva, sinulle. Kertoisitko katselijoille ihan alkuun, että mitkä on sosiaali- ja terveysministeriön tavoitteet ja toimenpiteet tässä työkykyohjelmassa? Aki, ennen kuin mä vastaan tähän sun tärkeään kysymykseen, niin mä haluan kiittää kaikkia hanketoimijoita. Kun me lähetettiin kutsu tähän tilaisuuteen, niin siinä kutsussa me toivottiin, että hanketoimijat jakavat tätä kutsua tähän tilaisuuteen sidosryhmilleen ja kumppaneilleen. Ja on hienoa, että te olette ottaneet vaarin tästä meidän kehotuksesta. Sillä tässä tilaisuudessa, tähän tilaisuuteen on ilmoittautuneita reilusti yli 500. Ja tämä osoittaa, että tämä on meille kaikille tärkeä asia. Mutta sitten tähän Akin kysymykseen. TEMillä ja STM:llä tässä työkykyohjelmassa on yhteiset tavoitteet. Ja tavoitteena on, että osatyökykyiset työttömät työllistyisivät entistä paremmin ja myös se, että he pystyisivät olemaan työelämässä entistä pidempään. Ja molemmilla ministeriöillä on oma tulokulmansa tähän tavoitteeseen. Osatyökykyiset työttömät eivät työllisty normaaleilla TE-palveluilla, vaan he tarvitsevat STM-sektorin toimenpiteitä, eli sosiaalihuollon, terveydenhuollon ja kuntoutuksen palveluita. Tämä on STM-näkökulma. Ja tähän työkykyohjelmaan me ollaan rakennettu 4 eri tavoitetta. Ensimmäinen tavoite on se, että työttömien työllistymisen edellytyksiä lisätään, heidän työ- ja toimintakykyään vahvistetaan ja se, että heidän osallisuuttaan lisätään. Siten, että työttömyysjaksojen pitenemistä ehkäistään, työkyvyttömyyttä ehkäistään ja lisätään tätä heikossa työmarkkina-asemissa olevien henkilöiden työelämäosallisuutta. Tämä on meidän ensimmäinen tavoite. Toisena tavoitteena on, että työkyvyn tuen palvelut saadaan sosiaali- ja terveyskeskuksiin. Niin, että näistä palveluista rakentuu työttömille heidän tarvitsemansa palvelut. Näissä työkyvyn tuen palveluissa integroituu sosiaali- ja terveydenhuolto aidosti. Ja kun me tarkastellaan sosiaalihuollon näkökulmasta, niin tavoitteena on, että työhönvalmennus saadaan nostettua uudelle tasolle. Että otetaan käyttöön tutkitut vaikuttavat menetelmät ja sillä tavalla vahvennetaan sitä työllistymisen polkua. Kun me tarkastellaan sitten terveydenhuollon näkökulmasta, niin tarkoituksena on se, että työttömät saavat samanlaiset palvelut kuin mitä työelämässä olevilla on tämän työterveyshuollon kautta.
Ja tämä merkitsee sit sitä, että siellä sosiaali- ja terveyskeskuksessa on muun muassa moniammatillinen tiimi, aivan kuten äsken Joni Koskinen nosti tämän esille. Ja sitten myös se, että siellä on asiakasvastaava malli. Ja näistä kahdesta tavoitteista te kuulette kohta. Jarno Karjalainen ja Leena Normia-Alstein kertoo näistä tarkemmin. Kolmantena tavoitteena on, että ammattilaisten osaaminen vahvistuu niin, että he saavat valmiuksia siihen, miten kehitetään näitä työkyvyn tuen palvelujen sisältöä sinne sote-keskukseen. Ja Jaana Vastamäki ja Niina Nevala kertoo teille tästä tarkemmin. Ja neljäntenä tavoitteena on, että tähän linkittyy tosi vahvasti hankkeet. Ja tämän neljäntenä tavoitteena on, että me saadaan tutkimuksella tietoa työttömien palveluiden etuuksien yhteensovittamisesta niin, että me tiedetään, mitkä on niitä toimenpiteitä, joilla se työllistymisen polku vahventuu. Ja tästä kertoo teille kohta Peppi Saikku. Kiitos Ritva. Aikamoinen lista. Ja siinä oli vaan STM:n osalta. Mites Patrick Tem, mitäs toimenpiteitä teillä on? Ja tavoitteet taitaa olla kuitenkin pitkälti yhteisiä. No kyllä nämä tavoitteet on yhteiset. Ja voisiko sanoa, että Temin näkökulma, niin kyllä ministeri Haatainen siinä omassa puheenvuorossaan avasi aika täydellisesti. Että ihan semmoista hirveätä lisäämistähän siihen ei ole. Mutta jos lähtee vähän niin kuin maastouttamaan tätä meidän ikään kuin asioita tähän Ritvan hyvin kuvaamaan STM-kokonaisuuteen, niin tässä tarjontalähtöisessä näkökulmassa, niin mehän omilla toimilla ja hankkeilla haetaan niin kuin ratkaisuja työn etsimiseen, hakemiseen ja vastaanottamiseen liittyvään teemaan. Ja sitten on hyvin olennaista, että juuri tämä teema, palvelukokonaisuus, jota ikään kuin tarjotaan sinne henkilöasiakkaalle, niin se yhdistyy ja integroituu tähän työkyvyn tuen palvelukokonaisuuteen. Tämä on tämä tarjontalähteisen tulokulma, tämä Temin ominta-aluetta. Mutta kyllä mä sanon, että oikeastaan se, mikä tekee työkykyohjelman ihan ainutlaatuiseksi, on se, että oikeastaan ensimmäistä kertaa meillä on myöskin tähän ikään kuin asiakkaille, osatyökykyisille tarjottavien palveluiden, eli tähän tarjontanäkökulmaan, niin tämmöinen täydentävä tulokulma, eli tämä kysyntälähtöisyys. Ja meillä on paljon sellaisia hankkeita, joista niin kuin ministeri Haatainen otti esimerkkejä, joilla nimenomaan pyritään ohjaamaan työvoiman kysynnän kohdistumista osatyökykyisiin henkilöihin. Ja mä luulen, että aika moni muuten, jotka on tehneet asiakastyötä ja asiakasprosessien kanssa tekemisissä, niin jakaa tämän kokemuksen, että se asiakasprosessin kriittinen vaihe usein tulee siinä, että mistä mä saan sen työpaikan tälle mun asiakkaalle. Ja kaikki menee hyvin siihen saakka, mutta se, että sitten se työpaikka jää uupumaan. Ja tämä on se, missä me haetaan työkykyohjelmassa uusia avauksia. Ja jos ottaa sieltä Haataisen puheenvuorosta, niin ehkä joku hankinnalla työllistämisen vauhditusohjelma on varmaan semmoinen, joka keskeisesti tulee lisäämään työvoiman kysyntää tähän kohderyhmään. Ja näin mä oikeastaan akitan meidän tulokulman tiivistä. Kiitos. Se oli erinomainen tiivistys. Jatketaan sitten Ritva sinun kanssa. Jos sinun pitäisi nostaa nyt 2 tai 3 asiaa, semmoista evästystä, mitkä sä toivot, että kaikki muistaa tästä tilaisuudesta, niin mitä sä haluaisit nostaa? Kiitos. Kyllähän näitä asioita olisi aika montakin, mä nostan 3 asiaa. Ja ensimmäisenä mä haluan nostaa esille tämän olemassa olevan työkyvyn. Et me tarkastellaan liian usein sitä työkykyä mustavalkoisesti, on-off-tyyppisesti, mutta on tärkeää, että me nähdään siinä liukuma, että me nähdään siinä eri asteet niin, että me suunnataan sitä katsetta siihen olemassa olevaan työkykyyn, niihin voimavaroihin, mitä henkilöllä on. Ja miten sitä sitten tällä meidän näillä palveluilla, palvelujärjestelmällä, työpaikan toimenpiteillä sit voidaan tukea.
kun aika usein sitä katsotaan siitä puutteen näkökulmasta, siitä kyvyttömyydestä. Toki me tiedetään, että työttömissä on myös heitä, jotka on työkyvyttömiä, mutta silloin he eivät ole oikealla etuudella. Ja tämä olemassa olevan työkyvyn tarkastelu on keskeistä mielestäni. Ja se, että näitä työkykyasioita otettaisiin myös vahvemmin esiin ihan hoidossa, kuntoutuksessa, niin että potilailta ja asiakkailta kysytään heidän ammattiaan, kysytään heidän työkykyään ja asetetaan yhteisiä tavoitteita. Ja se, että sillä on suuri merkitys, on monella tavalla merkityksellistä, että jokainen voi käyttää työkykyään. Ja kun katsotaan sitä yksilön näkökulmasta, niin on merkityksellistä tämä oman työkyvyn käyttö hänen hyvinvoinnin näkökulmasta, elämän näkökulmasta, perheen näkökulmasta ja myös taloudellisesti. Se, että hän saa parempaa toimeentuloa ja sitten jatkossa myös parempaa eläkettä. Toki myös niin kuin yhteiskunnan näkökulmasta on keskeistä, että jokainen voi käyttää työkykyään. Että tämä on ensimmäinen nosto. Sitten toisena asiana on asiakaslähtöisyys. Ja tätä me ollaan tarkasteltu tässä työkykyohjelmassa kahdella eri tavalla. Eli että asiakas on keskiössä. Ja se tarkoittaa sitä, että asiakkaan palvelutarpeet tunnistetaan, hän saa ne palvelut, häntä tuetaan siinä hänen palvelupolullaan. Ja mun mielestä Joni Koskinen, hän nosti monenlaisia asioita esille siitä, että mitä se on tämä, että kohdataan ihminen siellä palveluissa ja käydään sitä vuoropuhelua ja otetaan hänen voimavarat esille ja lähdetään rakentamaan siitä sitä polkua. Tässä asiakaslähtöisyydessä on sitten tämä toinen näkökulma, joka myös liittyy tähän, mitä Joni Koskinen toi esille. Eli se, että asiakas otetaan aidosti mukaan kehittämiseen. Eli hankkeissa jo heti siinä suunnitteluvaiheessa, toteuttamisvaiheessa ja seurannassa arvioinnissa asiakkaat voivat vaikuttaa tähän kehittämistoimintaan. Se on tärkeää. Ja sitten tämä kolmas asia on yhteistyö. Nimittäin työkykyohjelmassa me emme pääse tavoitteeseen ilman, että meille on rakentunut yhteistyötä. Monialainen yhteistyö on myös hankkeessa ihan keskeinen onnistumisen edellytys. Ja se, että tämän yhteistyön kautta on paljon paremmat mahdollisuudet arvioida työttömien näitä palvelutarpeita. Ja myös tämän yhteistyön kautta tämä palvelukokonaisuus rakentuu paremmin. Joten hankkeilla on tärkeä merkitys siinä, että he rakentaa näitä verkostoja. Olen jo maininnut sosiaali- ja terveyskeskukset. Ne on aivan keskeiset yhteistyökumppanit tässä. Siellä se toiminta siellä sote-keskuksessa. Mutta toki sitten ennen kaikkea TE-palvelut, jatkossa kuntien työllisyyskokeilut, TYPit ja Kela-yhteistyökumppanina on aivan keskeinen. Samoin järjestöt ja järjestöjen kanssa me ollaan nyt lähdetty rakentamaan tätä yhteistyötä, uudenlaista yhteistyötä ja verkostoja. Ja toki niin kuin Patrick jo totesi, työpaikat, työterveyshuolto, aivan keskeisiä. Eli meillä on hyvin monia eri tahoja. Ja se oli just osoitus siitä, että tähän tilaisuuteen on ilmoittautunut näin paljon ihmisiä, että tässä on monesta eri sektorista, että he näkevät tämän tärkeäksi ja merkitykselliseksi. Mutta kyllä mä haluan myös nostaa niin kuin yhteistyön ministeriöiden välillä. Eli TEMin kanssa yhteistyö on ollut erittäin tärkeää, merkityksellistä ja se on osoitus siitä, että tätä yhteistyötä tarvitaan eri tasoilla ja myös poikkihallinnollisesti. Eli mä toivoisin, että nämä kolme asiaa jäisi teille evästyksenä tästä tilaisuudesta. Kiitos Ritva. Mä en malta olla kysymättä nyt Patrik sinulta vähän tämmöistä ajankohtaista kysymystä. No kysy.
Ministeri Haatainenhan asetti selvityshenkilö Hannu Mäkisen selvittämään osatyökykyisten työllistämisen Suomen mallia. Se ei ole vielä, selvitys ei ole tullut ulos, mutta ymmärtääkseni lähipäivinä, ja sisällöstähän me emme tiedä, mutta onko sinulla jonkunnäköisiä odotuksia tämän selvityksen suhteen? Joo, selvityshän jätetään virallisesti ensi maanantaina, ja kyllähän se selkeä odotus sille, että tämä on yksi sellainen osa-alue tässä kokonaisuudessa, jossa nimenomaan niille henkilöille, joille muuten olisi äärettömän vaikeaa tai jopa mahdotonta, niin päästä sitä Ritvan mainitsemaa työelämäosallisuutta toteuttamaan oikeassa työsuhteessa, niin että tähän ikään kuin saadaan ratkaisu. Ja tähän ei tule, semmoinen odotus on se, että kun meillä on väyliä, miten tuetaan osatyökykyisten siirtymistä avoimille työmarkkinoille, esimerkiksi palkkatuella, työhönvalmennuksen avulla, mutta se, että sitten todellakin saadaan tämä, mitä Ritvakin toi esille, tämä se osittainenkin työkyky sinne työelämän käyttöön. Et tähän kysymykseen kyllä me oikeastaan ministeriössä odotetaan ratkaisuja ja henkilökohtaisesti odotan juuri tätä puolta. Ja tämä on myöskin sitä kautta semmoinen oikeuskysymys ihmisille, että miten me toteutetaan ikään kuin tämmöinen perustavanlaatuinen oikeus työhön, myöskin semmoisille henkilöille, jotka tässä nykyyhteiskunnassa jäävät tämän oikeuden niin kuin toteuttamisen ulkopuolelle. Ja mä luulen, että se kokonaisuus, mitä Tullin pääjohtaja Hannu Mäkinen tulee esittämään, niin pitää sisällään semmoisia teemoja, joissa niin kuin siihen työhön yhdistetään palveluita, niin se myöskin se korostaa tämän tilaisuuden merkitystä siitä, että miten palveluja, jotka tukevat ihmisen työkykyä, voidaan paremmin integroida myöskin työelämään. Tämä teema tulee tässä myöskin toistumaan. Siinä. Kiitos. Kiitos. Erittäin hyvä mainospuhe myös tälle tulevalle julkaisulle. Rupeaa jo innostumaan, että koska sen saa käsiinsä. Se oli semmoinen vähän pitching you tässä. Viisi puhetta. Loistavaa. Kiitos todella paljon tästä keskustelusta. Se oli todella antoisa. Eli kiitos paljon STM:n työkykyohjelman hankepäällikkö Ritva Partinen sekä työ- ja elinkeinoministeriön erityisasiantuntija Patrik Tötterman. Kiitos paljon tästä keskustelusta. Kiitos teille. Kiitos teille. Ja sitten mennään eteenpäin. Me olemme ehtineet kuulla monia mielenkiintoisia puheenvuoroja. Kiitos jo tässä vaiheesta puhujille ja keskustelijoille niistä. Nyt vedetään pikku hetki henkeä, eli pieni tauko, ja sen jälkeen palaamme toiseen osioon. Eli jatkamme kello 10.45. Eli pari minuutin päästä palataan. Moi moi. Tervetuloa takaisin työkyvyn tuki osaksi tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskusta -seminaariin. Seuraavan puheenvuoron pitävät THL:n projektipäälliköt Jarno Karjalainen ja Leena Normia-Aalsten. Olkaa hyvä, Jarno ja Leena, voitte alkaa jakamaan esitystä. Kiitos, Aki. Eli mä kerron nyt hieman näistä tarkemmin näistä työkykyohjelman tavoitteista ja toimenpiteistä ja erityisesti sitten tästä työkyvyn tuesta osaksi sosiaali- ja terveyskeskusta toimenpidekokonaisuudesta. Tuossa edellisessä puheenvuorossa tulikin jo hyvin avattua nämä työkykyohjelman tavoitteet, eli osatyökykyisten työttömien työllistymisen edellytysten ja työtoimintakyvyn ja yhteiskunnallisen osallisuuden lisääminen, monialaisen palvelukokonaisuuden luominen, ammattilaisten osaamisen kehittäminen ja seuranta- ja arviointitutkimus myös. Avattua nämä työkykyohjelman tavoitteet, eli osatyökykyisten tässä kokonaisuudessa on
4 toimenpidekokonaisuutta, eli tämä työkyvyn tuki osaksi tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskusta, tuetun työllistymisen menetelmät, ammattilaisten osaamisen vahvistaminen ja arviointi- ja seurantatutkimus. Ja tässä työkykyohjelmassa on vahva koordinaatio yhteistyössä sosiaali- ja terveysministeriön, THL ja Työterveyslaitoksen välillä, jossa pyritään mahdollisimman hyvin tukemaan sitten alueiden toimeenpanoa. Eli STM on strateginen ohjaus ja rahoitus- ja johtamisrooli. THL on sitten tämmöinen kokonaisuuden koordinaation rooli. Ja Työterveyslaitos osallistuu tähän kokonaisuuteen, koordinaatioon ja sitten erityisesti koulutuksen järjestämiseen hankkeille. Ja pyritään mahdollisimman paljon tukemaan alueiden toimeenpanoa erilaisilla työpajatyöskentelyllä, yhdessä työskennellä aika tiiviistikin välillä. Meillä on erilaisia tukitapaamisia ynnä muita tässä yhdessä hankkeiden kanssa. Ja tässä on jatkuva arviointi ja seuranta myös tässä hankkeiden tukena. Ja koulutusta järjestetään hanketoimijoille ja laajemminkin, ja viestintä on tärkeässä roolissa. Hieman tästä tarkemmin näistä työkyvyn tukiosaksi tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskuston toimenpidekokonaisuuden tavoitteista. Eli tässähän on tavoitteena tunnistaa sosiaali- ja terveyskeskuksessa työttömiä asiakkaiden työkyvyn tuen tarpeet, eli tarpeiden tunnistaminen on hyvin tärkeä asia. Työkyvyn tuen palvelukokonaisuuden rakentaminen, yksilöllisten palvelupolkujen ja palvelujen saannin varmistaminen ja sitten myös ammattilaisten työkyvyn tuen osaamisen vahvistaminen. Ja tässä kohderyhminä ovat TE-toimistoasiakkaana olevat työttömät työnhakijat sekä ilman työtä olevat työikäiset, jotka eivät ole työnhakijana TE-toimistossa. Ja tässä kuvassa on sitten hahmotettu sitten tarkemmin, sitten, minkälainen tämä työkyvyn tuen palvelukokonaisuus on sosiaali- ja terveyskeskuksessa. Eli tuen tarpeen tunnistaminen on hyvin tärkeä asia, ja tässä sitä on kuvattu arjen ja elämänhallinnan tuen tarpeen ja toisaalta palvelujen tarpeen mukaan. Ja keskiössä on asiakas, jonka ympärille sitten työkyvyn tuki rakennetaan, työkyvyn tuen tiimit rakennetaan, ja hänelle järjestetään vastuullinen asiakasohjaus, asiakasohjaaja tai oma työntekijä. Ja tämä asiakasohjaus, asiakasvastaava sitten koordinoi tätä kokonaisuutta, palvelukokonaisuutta ja tämän ihmisen yksilöllistä palvelupolkua sitten erilaisissa työkykyä tukevissa palveluissa. Ja tässä on kuvattu sitten omatoimipalveluita, yhteisöpalveluita, verkostopalveluita, yhteistyöpalveluita. Eli on asiakkaita, joilla on vähemmän tuen tarvetta, jotka pystyvät palvelujen satunnaisasiakkaina sitten asioimaan aika itsenäisesti. Toisaalta on sitten sellaisia asiakkaita, joilla on paljon tällaista yhteensovitettuja moniammatillista ja monitoimijaisten palveluiden tarvetta, jotka tarvitsevat tällaista vahvaa verkostopalveluiden tukea. Ja tätä kokonaisuutta koordinoidaan sitten työkyvyn tuen tiimin kautta, ja työpaikat ovat myös hyvin tärkeässä roolissa sitten tässä kokonaisuudessa, mistä ihmiselle järjestyisi sitten tulevaisuudessa työpaikkoja. Ole hyvä, Leena. Kiitos, Jarno. Työllistymisen tukea on tällä hetkellä riittämättömästi tarjolla, ja tuen menetelmät myös vaihtelevat. Jotkut työttömät tarvitsevat paljon yksilöllisempää ja pitkäkestoisempaa tukea työllistymiseensä kuin mitä nyt palveluissa kyetään tarjoamaan. No, työkykyohjelmassa tuetun työllistymisen menetelmät toimenpidekokonaisuuden tavoitteena on selkiyttää ja vahvistaa työllistymistä tukevaa sosiaalihuollon palvelupolkua. Tavoitteena on myös ottaa käyttöön laatukriteereihin perustuva tuetun työllistymisen työhönvalmennus ja arvioida sen toimeenpanoa, soveltuvuutta ja vaikuttavuutta.
Lisäksi ammattilaisten tuetun työllistymisen menetelmien osaamisen vahvistaminen on tavoitteena tässä kokonaisuudessa. Ja monilla vammaisilla on mahdollisuus työskennellä vain osa-aikaisesti ja siksi on tarpeen pyrkiä yhdistämään avointen työmarkkinoiden työ ja sosiaalipalvelut. Työkykyohjelmassa tullaan kokeilemaan niin kutsuttua alihankintamallia vammaisten henkilöiden työllistymistä tukevassa toiminnassa ja työtoiminnassa. Sitten voisin siirtyä kohderyhmiin. Eli näistä kohderyhmistä vielä, niin osatyökykyisiä on erityisesti vammaisten henkilöiden työllistymistä tukevassa toiminnassa ja työtoiminnassa, kehitysvammaisten työtoiminnassa ja työhönvalmennuksessa sekä kuntouttavassa työtoiminnassa. Ja he ovat tässä tuetun työllistymisen menetelmien toimenpidekokonaisuudessa kohderyhminä. Lisäksi sosiaalisen kuntoutuksen piirissä olevat ja mielenterveys- ja päihdekuntoutujat ovat kohderyhminä tässä kokonaisuudessa. Kiitos Leena. Sitten hieman vielä tästä työkyvyn tuesta sosiaali- ja terveyskeskuksessa, mitä se vaatii. Eli sosiaali- ja terveyskeskuksessa tulee olla tällainen moniammatillinen työkyvyn tuen tiimi ja asiakasvastaava malli ja verkostomainen yhteensovitettu työkyvyn tuen palvelukokonaisuus. Ja ihmiselle tulisi järjestää yksilölliset, suunnitelmalliset ja koordinoidut palvelupolut, jossa on tärkeää myös sitten asiakasosallisuuden huomioiminen, että laajasti asiakasosallisuuden menetelmiä tulisi olla sitten käytössä. Ja palveluissa tulee toteutua työttömien tuen tarpeen aktiivinen tunnistaminen, asiakkuus matalalla kynnyksellä ilman lähetteitä, vastuullinen asiakasohjaus asiakkuuden päättymiseen asti, palvelutarpeen arviointi ja palvelujen saannin varmistaminen. Ole hyvä, Leena. Kiitos. Tämä tuetun työllistymisen menetelmät toimenpidekokonaisuus nivoutuu tähän Jarnon esittelemään kokonaisuuteen erityisesti sosiaalihuollon työllistymistä tukevan palvelupolun kautta. Ja tämä palvelupolun vahvistaminen tarkoittaa yksinkertaistettuna työhön sijoittumista edistävien toimien käytön lisäämistä sosiaalihuollossa, jotta sosiaalihuollon palveluissa olevat asiakkaat voisivat nykyistä paremmin edetä työllistymisessään. Ja tämä sosiaalihuollon palvelupolku on siis tarkoitus selkiyttää ja mallintaa siten, että se on yhteensovitettu niin TE-palveluiden, Kelan, kunnan työllisyyspalveluiden, TYP-palvelujen sekä ohjaamoiden kanssa. Ja tämä tarkoittaa näiden eri toimijoiden välisestä työnjaosta sopimista, yhteistyöstä sopimista ja myös yhteistyön rakenteista sopimista. No, tuettu työllistyminen tarkoittaa työnhakijan työllistymistä normaaliin palkkatyöhön avoimille työmarkkinoille siten, että hän saa henkilökohtaista tukea siihen. IPS Sijoita ja valmenna -kehittämishanke on nyt myös pyörähtänyt käyntiin ja siinä on tavoitteena erityisesti mielenterveyden häiriöihin sairastuneiden työllistymisen edistäminen. Työkykyohjelmassa tarjotaan mahdollisuus tähän IPS-kehittämishankkeen järjestämiin metodikoulutuksiin laatukriteereihin perustuvasta tuetun työllistymisen työhönvalmennuksesta. Ja tässä työhönvalmennuksessa lähtökohtana tosiaan on työn nopea etsiminen avoimilta työmarkkinoilta. Ja toiminnalla ei tähdätä henkilön sijoittamiseen esimerkiksi työharjoitteluun tai työkokeiluun. Ja tavoitteena on, että tämän menetelmän käyttö lisääntyisi Suomessa ja työkykyohjelmassa tuetaan tämän toimintamallin käyttöönottoa valtakunnallisesti. Ja kuten tuossa jo aikaisemminkin Jarno mainitsi, niin THL tekee tätä kehittämistyötä hyvin tiiviisti yhteistyössä alueiden kanssa ja työkykyohjelmaa tehdään vahvasti yhteiskehittämisen periaatteella, jossa myös asiakkaat on mukana. Ja nämä kehittämistyön kuvaukset ja toimintamallit tullaan viemään Innokylään. Kiitos minun puolestani. Kiitos Leena. Ja työkykyohjelmasta löytyy lisätietoja näistä alueellisista 22 hankkeesta työkykyohjelman verkkosivuilta www.thl.fi/työkykyohjelma. Kiitos meidän puolestamme. Kiitos Jarno ja Leena ja älkää vielä karatko, koska mä nostan muutaman kysymyksen
tuolta keskusteluista. Yksi koski järjestöyhteistyötä, mistä Ritva mainitsi alussa. Osaatteko siitä sanoa tarkemmin, että minkälaista järjestöyhteistyötä tässä THL-hankkeiden puitteissa tehdään? Kiitos. Järjestöt ovat hyvin tärkeässä roolissa. Heillä on järjestöissä on paljon tällaista osaamista jo kertynyt ajan mittaan näistä erilaisista menetelmistä, työkyvyn tuen ja työllistymisen tuen menetelmistä, että sitten myös sitten heillä on läheinen kontakti sinne asiakkaisiin ja asiakasosallisuuden menetelmien käyttökokemusta ja kokemusasiantuntijatoiminnan hyödyntämistä ynnä muuta, että näemme hyvin tärkeänä järjestökentän tässä alueellisten hankkeiden ja valtakunnallisen ohjelman toteutuksessa. Leena, voisin lisätä tähän vielä, että järjestökentän kanssa ollaan parhaillaan organisoitumassa. Hyvä. Sitten kohderyhmiä kävitte läpi esityksissänne, ja tuolta tuli vielä tarkentava kysymys, että työkyvyttömyyseläkkeellä olevat ovat siis kohderyhmää myös. Kyllä, laajasti katsottuna työttömät ja työnhakijat ja sellaiset ihmiset, jotka eivät ole sitten TE-toimistossa kirjoilla, että laajasti katsotaan tätä työn puutteen asiakaskuntaa. Kiitos. Kello juoksee, joten tässä vaiheessa vielä uudemman kerran kiitos Jarno Karjalainen ja kiitos Leena Normia Aalsten. Ja sitten mennään seuraavaan puheenvuoroon, jossa puhujina ovat Työterveyslaitoksen johtava asiantuntija Niina Nevala sekä sosiaali- ja terveysministeriön erityisasiantuntija Jaana Vastamäki. Heidän puheenvuoronsa otsikko on ammattilaisten osaamisen vahvistaminen. Olkaa hyvät Niina ja Jaana. Kiitoksia Aki. Ja tervehdys kaikille kuulijoille. Nyt pitää vielä kysyä, että näkyykö meidän esitys teille tällä hetkellä? Hyvältä näyttää. No niin, kiitoksia, hyvä. No niin, tosiaan tässä seuraavassa lyhyt esittely tästä kolmosprojektista, joka on siis aiheeltaan ammattilaisten osaamisen vahvistaminen. Ja tavoitteena tässä kolmosprojektissa täyden taustana on ensinnäkin se, että työikäisten työkyvyn ja työllistymisen tukeminen edellyttää ammattilaisilta monialaista verkostoyhteistyötä ja asiakasosallisuuden vahvistamista. Ja siksi me tässä työkykyohjelmassa kehitetään ja toteutetaan työkyvyn ja työllistymisen tuen koulutusta, jotta ammattilaiset osaa vielä paremmin tukea asiakkaiden työkykyä ja työllistymistä parhaalla mahdollisella tavalla. Tässä kolmosprojektissa meillä on kolme eri toimenpidettä, jotka kaikki tähtää tähän samaan päämäärään. Ensinnäkin me ollaan kehitetty ja tällä itse asiassa 16. helmikuuta alkaen toteutetaan myös työkyvyn ja työllistymisen tuen koulutus, kahden opintopisteen laajuinen kokonaisuus, joka on suunnattu työkykyohjelman hankehenkilöstölle ja verkostotoimijoille. Toiseksi ollaan tässä tukemassa työkykykoordinaattorikoulutuksen käynnistymistä koulutusjärjestelmässä ja kolmanneksi kehitetään ja pilotoidaan työkykykoordinaattoreiden kouluttajakoulutusta. Ja Niina tulee nyt kertomaan teille tarkemmin tästä työkyvyn tukikoulutuksesta. Ole hyvä, Niina. Vaikuttaa siltä, että Niina ei ole linjoilla. Okei, no, katsotaan, sanokaa mulle, että jos Niina tulee, koska mä näen nyt vaan tämän esitysnäkymän. Eli tehdään niin, että mä lähden tähän työkyvyn tukikoulutuksen esittelyyn, mutta jos Niina niin kun palautuu langoille, niin vinkatkaa, niin hän voi vielä sitten täydentää.
Joo, eli, minä huikkaan täältä. No niin, kiitoksia. Eli ensinnäkin työkyvyn tukikoulutus, tämä on nyt teille kuulijoille suunnattu koulutus. Ja tässä tavoitteena on vahvistaa ammattilaisten monialaista yhteistyötä ja asiakasosallisuutta. Ja tämä koulutus on suunniteltu ja se toteutetaan yhdessä eri alojen ammattilaisten ja kokemusasiantuntijoiden kanssa. Ja Työterveyslaitos järjestää tänä vuonna 7 koulutusta. Ja tosiaan mä sanoinkin jo äsken tuossa, että se ensimmäinen ryhmä starttaa 16. helmikuuta. Heti seuraava tulee siellä maaliskuussa, siis sitten huhtikuussa ja näin edespäin. Ja jokaiselle teille hankkeelle on varattu 10 koulutuspaikkaa tähän koulutukseen. Ja ilmoittautuminen tapahtuu tosiaan tuolta Työterveyslaitoksen koulutuskalenterin kautta. Ja tuo ensimmäinen ryhmähän meillä on jo täynnä ja toiseenkin on jo aika lailla ilmoittautuneita, mutta ilmoittautukaa ihmeessä tosiaan mukaan sitten näihin tuleviin koulutusryhmiin. Ja sitten tässä seuraavassa kuvassa on avattu tämän työkyvyn tukikoulutuksen eri osiot, eli mistä tämä koostuu. Tämä koostuu 7 tämmöistä asiakokonaisuudesta, ja näissä käsitellään asiakasosallisuutta, palvelutarpeen tunnistamista ja arviointia, työkyvyn tuen suunnitelmaa, miten se rakennetaan, sitten työkyvyn tuen eri keinoja, sitten on 5. osiossa palvelujärjestelmä ja yhteistyö, 6. tulee palvelujen koordinointi ja 7. hyvät käytännöt ja toimintamallit. Ja tuohon 7 kerätään niitä hyviä käytäntöjä lisää sen koulutusten myötä. Eli te itsekin pääsette sitä kautta tuomaan sitä omaa kokemusta tänne mukaan tähän koulutukseen. Ja tämähän on tosiaan rakennettu semmoinen Housepacessa toimiva tämmöinen verkkoympäristö, jossa se on tosi niin kuin joustavaa se opiskelu ja se on niin kuin hyvin miellyttävä käyttää sitä koulutusrakennetta. Eli se näyttää, se aukaisee aina tuon yhden kokonaisuuden ja sieltä menee sitten sivusivulta eteenpäin sitten se koulutus. Sitten me ollaan tässä seuraavassa diassa vielä se, että miten tämä koulutus kaiken kaikkiaan rakentuu. Tämä ei ole siis ihan pelkästään sen semmoisen itse opiskelun kautta yksin verkossa tapahtuvan opiskelun varassa, vaan tämä alkaa sillä tavalla, että ennen tätä koulutusta on alkukysely ja ennakkotehtävä osallistujille ennen sitä koulutuksen varsinaista aloituspäivää. Ja sitten kun koulutus alkaa, niin se käynnistyy tämmöisellä päivän mittaisella webinaarilla. Webinaarin jälkeen palataan sinne verkkoympäristöön, tehdään välitehtävät, jotka on, siellä on ihan oma sivustonsa näille tehtäville. Sitten seuraa toinen webinaari ja webinaarin jälkeen palataan taas sinne verkkoympäristöön tekemään välitehtäviä. Ja sitten siellä koulutuksen loppupuolella seuraa 3. webinaari ja sitten koulutuksen jälkeen tulee vielä loppukysely ja viivästetty kysely tästä koulutuksen annista. Mutta eli koko sen ajan se koulutuksen verkkoaineisto on teillä käytössä ja verkkoaineisto koostuu semmoisista tietosisällöistä, siis joko tämmöisistä niin kuin tekstisisällöistä, siellä on podcasteja, siellä on videoita, siellä on kuvia, myös semmoisia interaktiivisia kuvia, joista voi avata sitä kuvasta vielä semmoisen lisälehden, josta se kuvan tekstiselitykset sitten tulee esille. Hyvin semmoinen monipuolinen verkkoaineisto on kyseessä. Mutta ilmoittautukaa tosiaan innolla tähän koulutukseen mukaan. Sitten työkykykoordinaattorikoulutus on 10 opintopisteen kokoinen kokonaisuus. Ja tämän osalta me ollaan nyt tukemassa koulutuksen käynnistymistä valtakunnallisesti osana koulutusjärjestelmää. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että työkykykoordinaattorikoulutus tulee jatkossa osaksi ammattikorkeakoulujen opetustarjontaa. Ja tässä tehdään yhteistyötä tämmöisen ammattikorkeakouluverkoston kanssa ja siellä Jyväskylän ammattikorkeakoulu on sitten koordinaattorina tässä työssä. Ja Työterveyslaitos osallistuu tämän koulutuksen mallintamiseen
Ja sitten huolehditaan myös siitä, että tuetaan tätä koulutuksen opetussuunnitelmien rakentamista yhdessä toteuttajatahojen eli tämän ammattikorkeakouluverkoston kanssa. Ja me tuodaan tästä ihan lähiaikoina tehtävillä tiedote, että mitä tapahtuu, minkälaisessa aikataulussa. Mutta tästä vuodesta kuitenkin ollaan keskusteltu, että ensi syksynä jo tämä olisi sitten totta. Sitten on vielä työkykykoordinaattoreiden kouluttajakoulutus. Anteeksi, Jaana. Mä lupasin keskeyttää, kun Niina on linjoilla, niin nyt Niina on. Niin nyt, okei. No niin, hei, hyvä. Mä sanon vielä tämän koordinaattorikoulutuksen ja sitten tuo Niina pääsee mukaan, kun meillä on vielä semmoinen kokoava dia tuossa lopussa, niin se onkin oikein hyvä kohta Niinan tulla vielä mukaan. Eli vielä muutama sana tästä työkykykoordinaattoreiden kouluttajakoulutuksesta. Eli tässä varmistetaan työkykykoordinaattorikoulutuksen laatu ja yhdenmukaisuus eri toteuttajien kesken. Ja tässä kehitetään ja pilotoidaan verkkokoulutus ja määritellään koulutuksen osallistumisen kriteerit, eli millainen koulutustausta ja työkokemus koulutuksen osallistujilla tulee olla. Ja nythän tätä lähtee siis toteuttamaan Työterveyslaitos, mutta me sitten myös mietitään se valmiiksi, että kuka on koulutuksen vastuutaho sitten tämän työkykyohjelman jälkeisenä aikana. Ja Työterveyslaitos toki tarjoaa tätä koulutusta vielä jatkossakin, mutta mietitään myös se, että mitä sitten tulevaisuudessa, jotta tämä jää kanssa pysyväksi osaksi tätä koulutustarjontaa elämään. Mutta nyt mennään siihen, eli nyt tässä tuli monta eri koulutusta, niin tässä viimeisessä diassa ollaan koottu nämä yhteen, ja Niina, ole hyvä, luo meille vielä tämmöinen yleiskatsaus, mitä kaikkea meillä onkaan tarjolla. Vedä Jaana vaan loppua. No niin, eli tässä te nyt huomaatte tuolla, että me hahmoteltiin vähän tämmöistä opintopolkua, että mitä kaikkea nyt ensinnäkin tässä työkykyohjelman puitteissa on tarjolla. Ne on tuolla ylärivissä menevät laatikot, eli siellä on se työkyvyn tuki, kahden opintopisteen kokonaisuus teille hanketyöntekijöille. Sitten on se työkykykoordinaattorikoulutus, josta kerroin, että se on se ammattikorkeakoulun opetustarjontaan siirtyä ensi syksystä lähtien olemassa oleva mahdollisuus. Ja sitten on se työkykykoordinaattorien kouluttajakoulutus, jota Työterveyslaitos on nyt juuri alkanut työstämään. Ja näiden lisäksi on toki olemassa muitakin opintokokonaisuuksia. Siellä on avoimessa ammattikorkeakoulussa opintoina suoritettavana esimerkiksi ammatillisena täydennyskoulutuksena erilaisia opintojaksoja. Ja sitten toki myös osana kokonaisia tutkintoja. Voi näitä samoja sisältöjä voisi sisällyttää siihen omaan tutkintoon. Eikä unohdeta muuta täydentävää ja laajentavaa koulutusta ja osaamista työllistymiseen ja työkykyyn liittyen, jota tarjoaa toki moni eri koulutustoimija täällä Suomessakin. Mutta tässä ihan lyhyesti tämä projekti kolmosen sisältö. Ja tosiaan tervetuloa työkyvyn tuki koulutusryhmiin, niin tavataan siellä. Kiitoksia. Kiitos, Jaana. Käytännön kysymys, jos työskentelee tämmöisessä STM-rahoittamassa alueellisessa hankkeessa, niin onko silloin oikeutettu tämmöiseen koulutukseen ja ilmoittautuuko jokainen itse vai ilmoittautuuko sitten hankkeesta kaikki keskitetysti? Me taidettiin sopia siitä, että olisi vähän semmoinen keskitetty ilmoittautuminen. Ja juuri sieltä näin. Tosiaan sieltä Työterveyslaitoksen koulutus, siellä on oma se sivusto, jonka kautta sitten ilmoittaudutaan. Ja tosiaan tuo mainitsemasi kohderyhmä niin on juurikin tervetullut koulutukseen. Kiitos paljon, Jaana. Pääsimme hyvin vaikeuksien kautta voittoon, vaikka oli pieniä teknisiä haasteita. Mutta te tapaatte Niinan sitten siellä työkyvyn tukikoulutuksissa. Sitten pääsette näkemään myös Niinan. Juuri näin. Kiitos paljon Jaana ja Niina. Aikataulu on tiukka, joten siirrytään seuraavaan puheenvuoroon, jonka pitää meille THL:n erikoistutkija Peppi Saikku. Peppi kertoo meille seuranta- ja arviointitutkimuksesta. Ole hyvä, Peppi.
Kiitos ja oikein hyvää aamupäivää kaikille minunkin puolestani. Olen tosiaan Peppi Saikku ja työskentelen erikoistutkijana Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella hyvinvointivaltion tutkimus- ja uudistaminen yksikössä ja vedän tätä työkykyohjelman arviointi- ja seurantatutkimusta. Tämä tutkimushan toteutuu Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ja Työterveyslaitoksen yhteistyönä. Ja me aloitimme valmistelemaan tätä tuossa viime vuoden marraskuussa ja tämä tutkimus jatkuu sitten tuonne keväälle 2023. Ja näin etäaikana on ehkä kiva vähän nähdä naamojakin ja keitä mitä kaikkea tässä on mukana, kun ei voida nyt ihan paikan päällä tavata, niin tässä on meidän tutkijaporukkaa ja meillä on tässä hyvä monitieteinen ja monipuolinen porukka tekemässä tätä tutkimusta. Tietysti suurin osa meistä ei tee tätä kokopäiväisesti, mutta sitten taas sitä kautta tämä linkittyy sitten muuhun tutkimustoimintaan, mitä näissä laitoksissa tehdään, kun ollaan mukana useammissa tutkimushankkeissa. Ja täytyy ihan näin aluksi todeta, että on todella hienoa, että tässä työkykyohjelmassa on nyt panostettu myös tähän tutkimukseen ja meillä on nyt mahdollisuus tehdä tässä sitten kunnianhimoista arviointia ja tutkimusta tämän ohjelman toimiin liittyen. No, mitä tämä tutkimuskokonaisuus sitten sisältää? Tämä tutkimuskokonaisuus muodostuu kolmesta osiosta, joiden nimet oikeastaan kertovatkin tämän tutkimuksen kohdentumisen ja tavoitteet. Eli meidän tavoitteena on saada tietoa valtionosuusrahoitusta saaneiden hankkeiden toimeenpanosta ja tuloksista sekä tehtyjen toimien vaikutuksista ja vaikuttavuudesta. Kolmantena tavoitteena on tuottaa tietoa palvelujen ja etuuksien yhteensovittamisesta ohjelman kohderyhmässä rekisteritutkimuksen avulla. Ja tämä rekisteritutkimusosio ja tämä palvelujen ja etuuksien yhteensovittamisen näkökulma on tietysti mukana myös näissä muissa osioissa, mutta ehkä erityisesti tässä rekisteritutkimusosiossa. Ja se on myös, palvelee myös sitten sosiaaliturvauudistuksen valmistelua. Eli meillä on myös vahva linkki sinne suuntaan. Nämä eri tutkimusosiot jakaantuu vielä sitten tämmöisiin pienempiin työpaketteihin, joista sitten laitokset ovat ottaneet vastuuta. Eli toimeenpano- ja tulokset-osiossa on toimenpidekokonaisuuksien arviointia sekä myös sitten tarkempaa työurasuunnitelmiin liittyvää tutkimusta. Vaikutukset ja vaikuttavuusosioon sisältyy työ- ja toimintakyvyn muutokseen tutkimusta ja tässä me hyödynnetään kykyviisaria sitten työ- ja toimintakyvyn muutoksen tai työ- ja toimintakyvyn osoittimena. Sen lisäksi tähän osioon sisältyy asiakkaiden palvelupolkuseurantaa, joka keskittyy sitten näihin ohjelman keskeisiin toimenpiteisiin ja niiden pilotointiin, eli työkyvyn tuen tiimeihin ja tähän laatuperusteiseen tuettuun työhönvalmennukseen. Sen lisäksi sitten saadaan mukaan tutkimuksen kautta myös tätä työnantajanäkökulmaa ja sitä työllistymiseen liittyvää näkökulmaa, kun haastatellaan ja havainnoidaan sitten työllistyneitä asiakkaita ja heidän työnantajiaan. Meidän lähestymistapa tässä tutkimuksessa on monimenetelmällinen ja moninäkökulmainen, eli me käytämme tässä niin laadullisia kuin määrällisiä aineistoja ja analyysimenetelmiä. Ja sen moninäkökulmaisuus näkyy siinä, että me tarkastelemme näitä tuloksia ja vaikutuksia niin ohjelmaan osallistuvien kuin sitä toteuttavien näkökulmasta. Ja erittäin olennaista tämän tutkimuksen toteutumisen ja onnistumisen näkökulmasta on se, että tämä tehdään tiiviissä yhteistyössä näiden alueellisten hankkeiden kanssa. Ja meille on todella tärkeää, että me saadaan rakennettua hyvät ja toimivat yhteistyön tavat tähän yhteistyöhön. Ja tämän takia me toivommekin, että kaikki
näemme yhdessä sen eduksi, että tässä tutkimuksessa saadaan käyttöön hyvät, kattavat aineistot ja sitä kautta sitten saamme pätevää tietoa siitä, millaisia tuloksia ja vaikutuksia näillä hankkeiden tekemillä toimilla on ja sitten myös sitä kautta voidaan sitten jatkossa hyödyntää tätä tietoa, kun viedään laajemmin näitä uusia toimintatapoja osana sitten eri uudistuksia tuonne käytäntöön koko maan laajuisesti. Mutta tässä hyvin lyhyesti tutkimuksesta ja toivon, että olette yhteydessä ja kysytte lisää joko minulta tai sitten Työterveyslaitokselta Matti Joensuulta, joka vastaa tästä Työterveyslaitoksen osiosta ja sen lisäksi myös tuolta työkykyohjelman internetsivuilta löytyy lisätietoa tutkimuksesta. Kiitos. Kiitos Peppi. Vielä ennen taukoa, katsotaan ehditäänkö sitä pitää, eiköhän se ihan hyvää tekisi meille kaikille, mutta vielä ennen taukoa yksi puheenvuoro, jonka pitää THL:n viestintäpäällikkö Auvo Mäkinen. Mehän kaikki tiedämme, että kukaan ei pysty tekemään muutosta yksin, ja yhdessä muutoksen tekeminen edellyttää aina hyvää ja tehokasta viestintää. Joten omassa puheenvuorossaan Auvo kertoo siitä, että miten tämä hyvä ja tehokas viestintä tehdään näissä meidän alueellisissa hankkeissa. Ole hyvä, Auvo. Eli kiitoksia, Aki. Minun otsikkoni on viestintää hanketyön tärkeänä osana ja lähden siinä liikkeelle vertauksen kautta. Jokainen meistä on pyöritellyt Rubikin kuutiota kädessään ja tietää, mitä ne pulmat siinä on. Kuutio muodostuu monesta pienestä palasta, joilla jokaisella on oma merkityksensä. Jokainen pala on tärkeä ja jokaista niistä tarvitaan. Rubikin kuutio on kokonaisuus ja sille on kuitenkin ratkaisu. Eli näen tässä yhtenäisyyksiä työkykyohjelmaamme ja työkykyohjelmasta nostaisin viestinnästä yhden asian esiin. Viestintä on hyvin monitahoinen asia ja siellä on monta asiaa, mihin se vaikuttaa, mutta mielestäni yhteistyö on äärimmäisen tärkeä asia ja tässä tullaan siihen Rubikin kuutioon sitten, eli tällä yhteistyöllä me saamme kaikki palaset toimimaan yhdessä. Eli ratkaisut vaikeisiin asioihin löytyy yhdessä tekemällä. Ja niitä kaikkia palasia tarvitaan siinä, että me voidaan muodostaa se kokonaisuus. Tähän yhteistyöhön tarvitaan sitä viestintää ja vuorovaikutusta. Ja tämä viestintä ja vuorovaikutushan ei suinkaan tarkoita sitä, mitä me ammattiviestijät teemme, vaan sitä, mitä me kaikki teemme. Viestintä liittyy omalta osaltaan meidän kaikkien työhön ja me kaikki teemme viestintää. No sitten meillä on yhtenäisiä käytäntöjä ja täytyy olla yhtenäisiä käytäntöjä. Meillä on työkykyohjelmassa 22 eri hanketta ympäri Suomea, pohjoisesta etelään. Meillä on 2 ministeriöä, on Terveyden ja hyvinvoinnin laitos ja Työterveyslaitos. Tämä on melkoinen kompleksi, melkoinen organisaatio. Ja tätä toimintaamme ohjaamaan ja yhtenäistämään tarvitsemme yhtenäisiä käytäntöjä. Muuten tämä hajautuu tämä meidän toiminta. Me haluamme luoda ulospäin kuvan yhdestä suuresta kokonaisuudesta, työkykyohjelmasta, jolla on yhteiset tavoitteet. Ja tällä tavalla me vältämme viestinnän pirstaloitumista. Yksittäisten hankkeiden on alueilla hyvin vaikea nousta esiin viestinnän tulvassa. Viestinnän tulva on nykypäivänä aivan valtava. Suuret asiat sieltä nousee ja työkykyohjelma on yksi näistä suurista asioista. Suljen vielä tuon yhden luukun. Eli toimiva palvelukokonaisuus on enemmän kuin osiensa summa. No sitten meillä on näitä
tiettyjä ohjaavia dokumentteja, joita me olemme laatineet, ja toivomme tietysti, että ne otetaan mahdollisimman tehokkaasti käyttöön. Ja viestintäsuunnitelma on yksi näistä. Viestintäsuunnitelmassa on määritelty 2 ydinviestiä meille. Tuemme osatyökykyisten työttömien työ- ja toimintakykyä ja edistämme heidän työllistymistään ja työssä pysymistään. Työkyvyn arviointi ja työkyvyn tuen palvelut tuodaan osaksi tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskusta yhdenvertaisesti kaikkien saataville. Ja mä uskoisin, että näitä ydinviestejä myöskin alueet pystyvät omassa viestinnässään hyödyntämään. Suuret linjat ovat meille kaikille varmaan yhteisiä. No toinen semmoinen ohjeistava dokumentti on graafinen ilme, graafinen ohjeistus. Me haluamme toimia yhden yhteisen ilmeen alla. Sitä ilmettä te olette nähneet näissä meidän esityksissä. Ne ovat nuo pallukat tuolla reunassa, tuo oranssi väri, erilaisten elementtien käyttö, tämä meidän graafinen tunnus, josta usein puhutaan logona. Eli nämä tietyt merkit auttavat meitä erottumaan informaatiotulvassa, todella isossa informaatiotulvassa, ja yhdistää meidän viestimme työkykyohjelmaan. Eli kun kuka tahansa näkee tämän meidän tunnuksen värit, elementit, missä tahansa Suomea, joka on näistä asioista perillä, hän osaa heti yhdistää sen työkykyohjelmaan ja kiinnostuu tästä meidän viestistämme. Ja pohja-ajatuksenahan on se, että meillä on yksi työkykyohjelma. Sen mukaan me menemme yhdessä eteenpäin. No sitten meidän keskeisiä ulkoisen viestinnän kanavia, eli näitä kanavia, joita kuka tahansa kansalainen ja miksei asiantuntijakin pääsee katsomaan, niin meillä on www-sivustoja. Eli tällä hetkellä niistä on tärkein sivusto, tämä thl.fi kautta työkykyohjelma. Twitterillä meillä on suuri seuraajajoukko. Meillä on tällä hetkellä 1200 seuraajaa, ja nämä ovat juuri sellaisia henkilöitä, jotka ovat kiinnostuneita tästä meidän hankkeesta. Ne ovat meidän todellista kohderyhmää, ja viestejä lähtee sieltä aktiivisesti eteenpäin. Eli parhaimmillaan meidän viittimme on saavuttanut yli 18 000 seuraajaa. Hino kyllä tuli mainintana tuossa aikaisemmin esille, ja se on tärkeä hanketyön ja kehittämisen työkalu, ja siinä vaiheessa se muuttuu hyväksi viestintävälineeksi, kun me saamme sinne hankkeiden omat sisällöt. Kukin hanke täyttää sinne oman kokonaisuuden, kertoo siitä omasta toiminnastaan ja niistä omista tuloksistaan, mitä heidän hankkeessa on. Ja luonnollisesti STM:llä ja TEMillä ja työterveyslaitoksilla hankkeilla on omat viestintäkanavansa. No, aloitin siitä Rubikin kuutiosta liikenteeseen ja päätän myöskin Rubikin kuutioon. Eli tämä on se meidän näköisemme Rubikin kuutio. Me rakennamme tätä työkykyohjelmaa ja muodostamme siitä oman kokonaisuuden, oman kuutiomme. Yhdessä me saamme nämä kaikki palaset oikeille paikoilleen ja yhdessä me teemme työkykyohjelman. Kiitoksia. Kiitos, Auvo. Todellakin, yhdessä teemme. Mutta seuraavaksi ja ihan pikapuolin siis lähdemme yhdessä tauolle. Mutta tulkaa sen jälkeen takaisin, koska silloin päästään itse asiaan, eli kuulemaan hankkeiden kuulumisia. Eli mistä nyt oikeasti puhutaan, kun puhutaan näistä 22 alueellisesta hankkeesta ja työkykyohjelman konkreettisesta toimeenpanosta? Myös tauon jälkeen niin perhe- ja peruspalveluministerin puheenvuoro. Eli nyt hetki taukoa, palataan noin 11.30. Eli pieni paussi, takaisin 11.30. Ja silloin kuulemme lisää muun muassa hankkeista. Kohta kuullaan.
Tervetuloa takaisin pikatauolta. Ja nyt päästäänkin, kuten lupasin, niin itse asiaan. Eli seuraavaksi annamme äänen todellisille muutoksen tekijöille, eli hanketyön tekijöille. Tervetuloa keskusteluun osaston ylilääkäri Anneli Kuusinen Laukkala Keski-Suomen sairaanhoitopiiristä, palveluesimies Markus Pekkala Oulun kaupungilta ja hankepäällikkö Risto Tolonen Turun kaupungilta. Mä mielellään lähtisin liikkeelle oikeastaan kysymällä Annelilta, että ihan tämmöinen perinteinen urheilukysymys, että minkälaisin tunnelmin ja odotuksin niin te lähdette mukaan tähän kehittämistyöhön? No joo, hei täältä Keski-Suomesta tosiaan. Me ollaan oltu tosiaan mukana jo hanketyössä aikaisemmin OTE 7 ja Työke-hankkeissa, jotka ovat tehneet tällä Keski-Suomen alueella kehittämistyötä vuosia ajan työterveyslaitoksen ja kuntien kanssa yhteistyössä, ja kohderyhminä näissä hankkeissa olivat pääasiassa työssä olevat työterveyshuollon asiakkaat, ja niissä mallinnettiin erityisesti erikoissairaanhoidon ja työterveyshuollon välisiä yhteisiä polkuja. Ja sitä polkua jatkaa nyt meillä oleva työotehanke, mutta sitten tässä hankkeessa, näissä hankkeissa myöskin mallinnettiin työelämän ulkopuolella olevien palvelupolkuja ja havaittiin niissä monenlaisia poikkeamia ja paljon sellaista toivomisen varaa, johon sitten haluttiin tarttua tässä uudessa hankehakemuksessa ja nyt alkavassa olevassa hankkeessa meidän kyvyt käyttöön. Niin paneudutaan sitten näitä erityisesti työelämän ulkopuolella olevien osatyökykyisten ja niin kuin palvelujen tarvetta ja luodaan uusia palvelumalleja näille TE-toimiston, kuntien ja Kelan ja sote-palveluiden kanssa yhteistyössä. Että meidän hanke lähtee nyt liikkeelle maaliskuussa käynnistyvien kuntakokeilutoimien kanssa yhtä aikaa ja meillä on hyvin hyvät mahdollisuudet nyt sitten lähteä tekemään yhdessä uutta oikein vahvasti yhteisesti työskennellä näiden kuntatoimijoiden kanssa nyt sitten. Ja on helppo hypätä tähän yhteiseen junaan, koska me ollaan oltu mukana tässä kuntakokeiluvalmistelussa ja myöskin sitten tuossa osatyökykyisten palvelupilotissa aikaisemmin, että olemme tuttuja jo toisillemme toimijoina tällä alueella. Ja odotuksemme myöskin sote-palveluiden valmistelujen suuntaan on kovat, eli haluamme, että sinne sote-keskuksiin tulee näitä yhteistyöryhmiä ja sitten, jossa palvelu, sosiaaliohjaus, työkykykoordinaattorit, asian perehtyneet sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaiset ja työvoimapalveluiden edustajat säännöllisesti tapaavat toisiaan ja työskentelevät yhdessä sitten näiden asiakkaiden parhaaksi ja että siellä sote-keskuksessa myöskin sitä asiantuntemusta sitten saadaan lisää näiden koulutusten kautta ja että esimerkiksi työttömien terveystarkastukset tulisivat paremmin palvelemaan sitten näitä palvelujen tarvitsijoita ja niissä fokusoiduttaisiin sitten näiden työttömien työnhakijoiden problematiikkaan, että missä määrin sitten sote-palvelut esimerkiksi voivat tarjota heille tukea ja apua sitten työllistymisen mahdollistamiseksi ja että sitten myöskin tieto kulkisi näiden eri toimijoiden välillä. Sitä me lähdetään tavoittelemaan sitten, kun sehän meillä näissä palveluissa aina tahtoo olla se ongelma. Ja että myöskin Kela on sitten lähdössä mukaan tähän työskentelyyn ja heillä on tarjolla sitten ammattilaisille uudenlaista tukea sitten, että pystyttäisiin saamaan tieto perusta paremmaksi sitten päätöksentekoon ammattilaisten toimissa. Että jotain tämän tyyppisiä me tässä vaiheessa nyt ollaan tavoittelemassa. Kuulostaa hyvältä ja isoja ja varmasti aika pitkälti yhteisiä teemoja hankkeille. Jos tehdään nyt semmoinen pieni mielikuvitusleikki, kuvitellaan itsemme 5 vuoden päähän. Ja sieltä vuodesta 2026 me tarkastelemme näitä vuosia 2021 ja 2022. Ja niitä muutoksia, joina noina vuosina tehtiin ja miten ne sitten siitä jatkoi elämäänsä, niin miten sä näet, että Mitä siinä nähdään? Mitä muutoksia ja mitä onnistumisia näinä vuosina sitten on saatu aikaan? No, toivon ainakin, että 5 vuoden päästä erityisesti osatyökykyisten resurssit on saatu nykyistä paremmin työmarkkinoiden käyttöön kestävyysvajaan paikkaamiseksi ja työvoimatarpeiden tyydyttämiseksi. Ja on opittu työpaikoilla hyödyntämään erilaisia osatyökykyisten työpanoksia. Oli sitten kyse vammaisten työkyvyttömyyseläkkeellä olevien pyrkimisestä työmarkkinoille tai
vajaatyökykyisten opiskelijoiden siirtymisestä työelämään tai työttömäksi jäämässä olevien, vielä työsuhteessa olevien työterveyshuollon asiakkaiden siirtymisestä työnhakijoiksi. Että meillä olisi niin kuin työttömäksi jäämisen yhteydessä heti mahdollisuus arvioida, ketkä hyötyy esimerkiksi meidän sote-alan ammattilaisten tuesta ja jatkotoimista työllistymiskyvyn edistämiseksi, ja että tätä segmentointia pystyttäisiin tekemään tarpeiden mukaisesti ja yhdenvertaisesti näille työnhakijoille. Ja toivomme myöskin tosiaan, että se tieto kulkee eri toimijoiden välillä sujuvasti ja tosiaan palveluiden hakeutuja ja palveluiden tarvitsija saisi sitä palvelua sitten sujuvasti, lähti vähän liikkeelle sitten TE-toimiston, kuntien työvoimapalveluiden tai sote-keskuksen suunnasta, että kaikissa niissä paikoissa pystyttäisiin ohjaamaan sujuvasti tässä palveluprosessissa eteenpäin. Ja myöskin, että työpaikoilla olisi ymmärrystä näiden erilaisten työntekijöiden työpanosta kohtaan, eli että se vaatii työyhteisöltä kasvua ja myös esimiestyön kehittymistä ja työyhteisötaitojen kehittymistä työpaikoilla ja että työyhteisöt pystyvät myöskin ymmärtämään nämä erilaiset työntekijät, jotka sinne työpaikoille sitten hakeutuvat ja saapuvat ja ovat meidän käytössä. Ja se, että työ lisää tekijöidensä hyvinvointia, niin kuin tässä aikaisemmissa puheenvuoroissa sanottiin, ja sopivasti annosteltuna sopivissa puitteissa. Ja tämä on siis myös yksi työkykyä ja terveyttä ja hyvinvointia edistävää hyvinvointityötä meidän alueilla, meidän sote-alueilla. Ja 5 vuoden kuluttua toivon, että me voidaan kaikki paremmin yhdessä työskennellä. Kuulostaa erittäin hyvältä. Siirrytään sitten Keski-Suomesta Varsinais-Suomeen, vai pitäisikö Risto sanoa varsinaiseen Suomeen? Pitäisi. Näin mä vähän ajattelin. Eli Turusta Risto Tolonen. Mulla on semmoinen kysymys, tai oikeastaan lähdetään pohjustuksesta. Me ollaan nyt kuultu tässä työkykyohjelmasta sen tavoitteista ja toimenpiteistä. Ne tavoitteethan on suoraan sanottuna erittäin kunnianhimoiset. Kerropa nyt meille, miten nämä tavoitteet saavutetaan? No niin, olikin ihan mukava ja helppo kysymys tähän alkuun sitten. Mutta kyllä me ajatellaan siitä asiasta, että se avain on se yhdessä tekeminen. Eli ei riitä se, että me informoidaan siitä, mitä jossakin on kehitetty ja mitä jossakin on tehty, vaan nimenomaan kutsutaan ihmisiä tekemään tätä muutosta yhdessä ja kehittää näitä asioita. Tuossa Anneli edellisessä puheenvuorossa kuvasi monia asioita, mitä siihen liittyy, mutta tämä yhdessä tekeminen on se pointti. Ja tavallaan yhdessä tekemiseen kutsutaan siis palveluiden käyttäjiä, niitä asiantuntijoita, jotka tekee töitä palveluiden käyttäjien kanssa, ja sitten niitä johtajia, jotka vastaavat niiden rakenteista ja niiden kehittämisestä ja muuttamisesta. Ja tähän perustuu tämä ohjelma ja hanke aika pitkälle sellaisiin hyvin käytäntöihin, mitä on olemassa, palveluihin, mitkä on todettu käytännössä toimiviksi, niin sitä kautta me, kun ollaan uteliaita ihmisten työnteon suhteen, kysytään, että mitä te oikein teette hyvin, että mitä olisi sellaisia paloja, mitä te haluaisitte ja tulisi näihin uusiin malleihin, niin sitä kautta me uskotaan, että ihmiset niin kuin osallistuu tähän kehittämistyöhön ja tuntee sitten sen muutoksen tuloksena tulevat palvelukokonaisuudet omikseen, ja ne sitä kautta sitten jäävät myöskin käytäntöön. Näin me ajatellaan täällä varsinaisessa Suomessa. Kiitos, erittäin hyviä pointteja. Hanketyössähän tosi usein tehdään paljon, mutta sitten on aina pelkona se, että se muutos ei ehkä jää pysyväksi. Ja sä kuvasit todella hyvin sitä, että on valtavasti kohderyhmiä, yhteistyökumppaneita ja muuten. Miten se varmistetaan, että tämä muutos, mitä nyt tehdään ja laajassa yhteistyössä, että miten se saadaan jäämään pysyväksi? Onko semmoisia vinkkejä? No sellaisia ajatuksia, mitä me täällä pohditaan, on se, että esimerkiksi Ritva Partilan kuvastossa sitä verkostoa, että kuinka laajassa, kuinka paljon tässä on tekijöitä mukana. Eli tavallaan niin kuin
mikään taho, mikä tekee töitä tämän meidän asian kanssa, ei voi välttyä tältä ohjelmalta, tältä projekteilta. Eli tämä laaja verkosto on se ensimmäinen asia. Ja sitten tässä on tosi vahva tuki ministeriöstä, THL:stä, TTL:stä. Eli tavallaan niin kuin projekteja tuetaan ja tässä pikkuhiljaa projektit keskenään niin kuin verkostoutuu ja pystyy sitä kautta hakemaan niin kuin sitä vahvuutta lisää. No se me ollaan ajateltu tässä meidän hankkeessa, että ihan tämmöisenä teknisenä juttuna sitä, että meillä on meidän kehittämisideologia lähtee palvelumuotoilun ideoista, eli rakennetaan sieltä alhaalta päin, sieltä käytännöstä päin kohti niitä malleja. Eli niin kuin sitä kautta edelleen niin kuin pyritään siihen, että ihmiset näkee, että tämä muutos on niin kuin se, mitä me tehdään yhdessä, eikä ole semmoista, joka jostakin pumaskasta luetaan ja syötetään ihmisille. No sitten tietysti tässä on niin monta erilaista prosessia yhtä aikaa menossa. Ministerit kuvasivat, mitä kaikkea tapahtuu yhtä aikaa. Eli hakeutuminen niiden lähelle. Me voidaan hyödyttää muita prosesseja, me hyödytään muista prosesseista. Tämä on yksi. Mutta yksi tosi tärkeä asiahan tässä on se, että ei tätä yhteistyötä ei tee projektit, eikä organisaatiot, eikä prosessit, vaan me ihmisethän tätä tehdään. Eli me pyritään niin kuin olemaan aktiivisesti näkyvillä, rakentamaan yhteyksiä ihmisten kanssa. Meillä on tiukkoja kehittämistyöpajoja, mutta myöskin sit se, että pitää olla mahdollisuus käydä sellaista vapaamuotoisempaa keskustelua näiden teemojen kanssa. Et sitä kautta niin kuin ihmiset tulee kuulluksi, nähdyksi ja huomioon otetuksi ja tämä asia etenee. Eli tämän tyyppisiä asioita, että rakennetaan sieltä niin kuin käytännöstä ja satsataan siihen niin ihmisten väliseen vuorovaikutukseen. No sekä semmoisia ajatuksia tässä vaiheessa. Erittäin hyviä nostoja. Miten sitten Oulu? Markukselle tuli seuraava kysymys. Minkälaisin tunnelmin ja odotuksin te Oulun seudulla lähdette tähän yhteiseen kehittämistyöhön ja hanketyöhön? Kiitos. No omalta osalta voin sanoa sen, että elämäni ensimmäisessä hankkeessa, niin tässä elää vain ihmeellistä maailmaa, että mitä täällä tapahtuu, mutta siis kyllä hyvillä mielin. Me Oulussa tehdään tätä työllisyyspalveluiden kanssa yhdessä, eli työllisyyspalvelut ja hyvinvointipalvelut ollaan, ja itse edustan nimenomaan hyvinvointipalveluita. Kyllä mulla on ainakin tällä hetkellä lyhyellä kokemuksella sellainen ajatus, että pitää tehdä asioita vähän toisin, mutta tämä, mitä on aiemmissakin puheenvuorossa hyvin voimakkaasti tullut esille, niin kyllä mä kanssa näen sen ehdottomana edellytyksenä, että me tehdään tätä yhdessä. Tätä ei ratkaise kukaan yksin, eikä me saada näitä asioita hoidettua niin, että ne tehtäisiin yksin. Että se, mihin me nyt lähdetään perustamaan omaa toimintaa ja mitä nyt lähdetään viemään eteenpäin, on tämmöinen yhteisövaikuttamisen malli. Tämmöinen itsellainen yhteisövaikuttamisen malli. Aivan valtavan hyviä niin kuin elementtejä, selkeitä, kaikkien ymmärrettävissä olevia. Ja mikä musta on niin kuin merkittävintä tässä, niin on asiakkaan pitäminen keskiössä. Että hän on omien asioittensa asiantuntija. Hänen niin kuin tiedon niin kuin hyödyntäminen ja sen tilanteen niin kuin tarkastelu siitä näkökulmasta, niin kyllä mä uskon, että sillä tässä ei tarvitse keksiä mitään mahtavaa uutta hienoa, vaan kyllä meillä on kaikki edellytykset ja elementit olemassa jo. Mutta niiden niin kuin yhteensovittaminen yhdessä tekemisen näkemyksestä, niin aivan varmasti saadaan hyvää aikaa. Juuri näin. Mites Markus, minkä te näette olevan kehittämistyössä tärkeintä on, tai onko jotain muita nostoja, mitä haluatte nyt jakaa muille? Siis lähtökohtaisesti oma mukaan lähtö tässä oli kyllä sellainen ajatus, että kun jotain tehdään hankkeen nimissä, niin kyllä se pitää saada jäämään käytäntöön. Siis sellaisia asioita meidän pitää tässä toteuttaa, jotka on sitten meidän työntekijöiden varsinkin asiakkaan hyödyksi olevia niin kuin elementtejä ja toimenpiteitä. Niin kuin aiemmin sanoin, että meillä on hirveän paljon hyviä toimijoita täällä meidän palveluverkostoissa, siellä on rautaisia ammattilaisia käytettävissä, mutta heidän niin kuin yhdessä tekemisen ajatus, että se on kaikilla kirkkaasti mielessä samalla tavalla asiakkaan hyödyksi, niin aivan varmasti me saadaan niin kuin paljon, paljon hyvää tulosta aikaiseksi. Juuri näin. Tuo oli erittäin hyvä pointti. Ja itse asiassa niin hyvä pointti, että kun kello on varttia vaille, niin siihen oikeastaan voimme lopettaa. Eli lämmin kiitos osaston ylilääkäri Anneli Kuusinen-Laukkala Keski-Suomen sairaanhoitopiiristä, palveluesimies Markus Pekkala Oulun kaupungilta ja hankepäällikkö Risto Tolonen Turun kaupungilta. Kiitos paljon teille keskustelusta. Ja seuraavaksi onkin päivän viimeisen puheenvuoron aika. Puheenvuoron pitää perhe- ja peruspalveluministeri Krista Kiuru. Ministeri Kiuru, olkaa hyvät. Hyvät kuulijat, seminaarin aikana olette kuulleet työkykyohjelman tavoitteista ja hankkeista.
Työkykyohjelmalla on hyvät tavoitteet ja nyt on panostettava erityisesti niiden toimeenpanoon. Te teette tärkeää työtä rakentamalla työkyvyn tuen palvelut tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskukseen. Lisäksi rakennatte keskeisiä monialaisen yhteistyön verkostoja yhdessä. On oleellista, että työttömät saavat työkyvyn tuen palveluita sosiaali- ja terveyskeskuksesta. Työkyvyn tuen palveluissa integroituu työikäisten sosiaali- ja terveydenhuolto. Lisäksi tarvitaan tiivistä yhteistyötä palveluiden yhteensovittamisessa TE-toimistojen ja Kelan kanssa. Yhteistyön tuloksena asiakas saa joustavasti tarvitsemiaan palveluita ja edellytykset työllistyä. No miksi sitten työttömien työ- ja toimintakyvyn tuki on tärkeää? Me tiedämme, että kaikkien pisimpään työttömänä olleet käyttävät todellisuudessa vähiten terveyspalveluja. Osa työttömistä on tilanteessa, jossa heidän työkyvyn, tuen, hoidon ja kuntoutuksen tarvettaan ei ole tunnistettu, eivätkä he ole päässeet tarvitsemiinsa palveluihin ja oikean etuuden piiriin. Työkyvyttömyyden riski kasvaa merkittävästi jo 6 kuukauden työttömyyden jälkeen. Siksi työkykyä tukevat ja työllistymistä edistävät toimenpiteet pitää aloittaa mahdollisimman nopeasti työttömyyden alettua. Ennen kaikkea ihmisten palvelutarpeet täytyy tunnistaa riittävän varhain, ennen kuin ongelmat ehtivät vaikeutua ja kasautua. Tähän voidaan vaikuttaa sillä, että työikäisten palveluissa huomioidaan säännönmukaisesti työkykyyn ja työhön liittyvät asiat. Tämä on kaikkien asia ja kaikkien vastuulla. On tärkeää tunnistaa myös työttömien olemassa oleva työkyky ja mahdollisuus sen käyttöön. Pelkkä työkyvyn alenema ei saa tarkoittaa jäämistä kokonaan työelämän ulkopuolelle. Sosiaali- ja terveydenhuollon ja kuntoutuksen toimenpiteillä voidaan lisätä osatyökykyisten työllistymisen edellytyksiä ja mahdollisuuksia sekä lisätä heidän hyvinvointiaan. Painopistettä onkin siirrettävä työkyvyttömyyden tarkastelusta olemassa olevan työ- ja toimintakyvyn vahvistamiseen ja työllistämisen edistämiseen. Me odotamme usein, että henkilö olisi nimenomaan 100-prosenttisesti työkykyinen voidakseen tehdä töitä. Käytännössä työkyvyn heikentyessäkin henkilöllä on useimmiten kyky työhön, kunhan työ suunnitellaan hänen tarpeittensa mukaan ja työssä jaksamisen tai työllistymisen avuksi räätälöidään juuri hänen tarpeitaan vastaavat palvelut. Sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksessa perustason palveluita vahvistetaan ja painopistettä siirretään ehkäisevään työhön. Perustason palveluihin kuuluvat myös työttömien työkyvyn ja työllistymisen tuen palvelut. Tulevaisuuden sote-keskusohjelman ja työkykyohjelman toimenpiteillä tähdätäänkin siihen, että nämä palvelut juurtuisivat pysyväksi osaksi palvelujärjestelmää. Yksilöllinen kohtaaminen, tarpeiden tunnistaminen, palvelunsaannin varmistaminen ja vastuullinen asiakasohjaus tukevat myös asiakasta kohti työllistymistä tai osallisuutta. Tässä pähkinänkuoressa se, mitä tavoittelemme, mihin pyrkiä. Toimeenpano on olennaista, se on avain onnistumiseen. Kiitos. Kiitos paljon, ministeri Kiuru. Siinä oli itse asiassa loistava silta ja lopetus tälle tilaisuudelle, kun ministeri totesi, että toimeenpano on avain onnistumiseen. Sillä näinhän se on. Olemme tänään kuulleet useita mielenkiintoisia puheenvuoroja työkykyohjelmasta ja sen tavoitteista. Keskustelua on käyty myös viestiseinällä eli Shoutboxissa, ja olemme siellä pyrkineet vastaamaan kaikkiin kysymyksiin, mitä tähän mennessä on esitetty. Keskustelu kuitenkin jatkuu ja työ jatkuu, ja sitä voitte seurata thl.fi/työkykyohjelma osoitteessa sekä Twitterissä @työkykyohjelma. Mutta
Valitettavasti kaikki kiva loppuu aikanaan, myös tämä seminaari. Haluan kiittää lämpimästi kaikkia puhujia, kysyjiä, teknisiä toteuttajia ja ennen kaikkea teitä kuulijoita ja katselijoita. Lämmin kiitos, että olitte tämän aamupäivän mukana. Yhteistyö jatkuu, työkykyohjelma jatkuu ja työ jatkuu yhdessä. Oikein mukavaa loppupäivää ja palataan asioihin työkykyohjelman merkeissä. Moi moi!